Morjes. Taas ollaan järvellä. On hieno keli. Tällä juhannuksen jälkeen pitäisi siikaa alkaa tulee verkolla, niin nyt ollaan täällä laittamassa näitä verkkoja sitten järveen. Joo, tässä on nyt 10 metriä vettä. No niin. No se ollaan aika lähellä siinä, niin mä puutan tän ankkurin nyt kato tonne järveen. Joo. Järveen. Tässä on löysää sen verran, kun me veetään tonne syvälle päin, niin mä luulen, että meidän verkko lähtee jostakin 12. Katsopas vaan, kun kalamies tehnyt noin kovan solmun tuohon, ettei lähde irti. No nyt lähtee. Eli tässä on 12,2 vettä, niin Joo. siihen eka tolppa. Siihen tulee matala pää. Matala pää siihen, joo. Mistä löytyy? Tuolta. Tää on tuolla koneella niin helppo laskea. Mä itekseenkin kun mä lasken, mä käytän konetta. Tää on harvinaista herkkua, että mulla täällä on ajomies mukaan. Lipun narun verkkoon kiinni. Joo, se on siellä kiinni ja nyt pistetään tää verkko tonne veteen. Ja tässä on 8 metriä korkea verkko. Mä käytän kesällä siianpyynnissä näin, niin mä käytän vähän korkeampia verkkoja, että viittä matalampaa en missään tapauksessa laita. Että nää on pääasiassa nää on 6 tai 8 korkeita verkkoja, mitä mä pidän näin kesän siianpyynnissä. Mä käytän yleisesti ottaen aina sillä, että mä laitan 2 tuplapitkää jataansa. Se pysyy niinku se verkko löysänä tällä, että jos pistää kauhean pitkiä jatoja ja sit jos siellä virtauksia on, niin ne verkot tahtoo kiristyä. Täälläkin on aikamoisia virtauksia meillä. Tässä nyt on aika rauhallinen paikka kyllä ollut, mutta ei sitä koskaan tiedä milloin se alkaa niitä virtauksia minnekin tekemään. Että harvemmin laitan pisempiä kuin se, että 2 tuplaa. Ja nää on nää on 40-pisiä verkkoja tässä. Joo, syväpää on 23,5. Onko se riittävä syvyys? Tää on nyt oikein hyvä syvyys tää. Joo. Se varmaan kun se antaa vähän tonne löysään, niin mä luulen, että tää verkko se painuu tonne, niin ollaan tossa varmaan 20 metriä noin tää syväpää, kun mistä verkko lähtee. Joo. Ankkuri totta kai on vähän syvemmällä. Joo. Joo, niin vihdoin on verkko paikallaan. Siinä oli kyllä aika säätämistä, kun aalto vie venettä ja tosiaan jäi ne merkit laittamatta alusta, että mihinkä tulisi alku ja mihin loppu. Mutta nyt se on siellä. Toivotaan, että sieltä siikaa tulee. Se on niin tarkkaa näin isolla selällä, että se on just oikeassa paikassa. Joo. Niin siitä ei välttämättä tule mitään, kun se on väärässä kohtaa. Ikään kuin ei tulisi. Niin. No, me ollaan nyt tällä linjalla, että pistetään se just siihen, mihinkä me se halutaan. Joo. Ehkä 14 lähtee tuolla verkko. Sitten se nousee, kato se nyppylälle, siinä on 12. Ja sitten se lähtee putoamaan tänne ja putoo tänne 20. Joo. Eli se on oikein hyvässä paikassa, koska silloin kun se pohjassa olisi tätä näin. Joo. Et kyllä pitäisi toimia. Jos ei se toimi, niin minä syön vanhat rukkaseni. Joo. Juhannukselta yleisesti ottaen, jos vesi lämpiää tuonne 20 ja on hyvää keliä, niin siitä me aloitetaan siian pyynti. Sitä siinä muutama viikko on, sitä siikaa tulee, joskus jopa elokuun puolellakin vielä jonkun matkaa. Keleistähän se aina vähän riippuu. Mutta tää on parasta aikaa pyytää siikaa. Täällä ainakin, niin
niin kun, että milloinkaan muuhun vuoden aikaa ei saa siikoja sillä tavalla kuin niitä nyt saa. Nyt niitä saa, jos niitä on saajakseen. Jos ei niitä nyt saa, niin niitä ei saa muulloinkaan. Syksy on se toinen hyvä aika, kun se tulee rantaa. Pitkin jos etsii kutupaikkoja, se saa isojakin siikoja. Mutta ei se voita tätä heinäkuun aika oikeastaan se siian paras aika täällä. Se oli siikaverkon laitto. Joo. Toivottavasti siitä on jotain hyötyä jollekin, joka aloittelee laittamaan niitä verkkoja, niin saa jotain vinkkiä näistä. Mutta kaikki järvet on erilaisia, ei ne ole samanlaisia ja eri paikoista sitä siikaa saa, mutta kokeilemalla paikkoja eri vuosina, niin se löytää sitten sen paikan, mistä niitä saa. Kyllä niitä siikoja, jos järvessä on, niin varmasti saa. No nyt ollaan tällä järvellä kokemassa noita siikaverkkoja, mitä tuossa aikaisemmin laitettiin. Täytyy toivoa, että sieltä saataisiin herkkupaloja. Tultiin siikaa, jos saatais siikaa. Kala tuli, mutta ei se nyt vielä siika ole. No siinä on. Mutta täällä on tätä kuhaherkkua tämä. Kuoretta. Täällä on tommonen etelätuuli ehkä. Se on 3-4 metrin välissä varmaan. Tällä hetkellä tämmönen kevyt pintatuuli. Nämä on aika helppoja kokea nämä korkeatkin verkot, kun vetää veneen ylite, niin ei ole mitään ongelmaa. Se on ihan sama, onko se 5 korkea vai onko se 8 korkea. Yhtä lailla se on katsottavissa. Sitten jos toki katsoo soutuveneellä, niin korkea verkko voi tuottaa ongelmia. Täältä saa ajaa siika. Tuleeko sieltä siika? Ihan hyvän kokoinen siika. Kato. Siinä, joo. Kyllä. Siinä on kuule 400 gramman siika. On. Mitäs sä itse tykkäät tuossa siijasta tehdä? Siika on niin monikäyttöinen kala. Niin se on savuna aivan äärettömän hyvä. Kraavissa se on minusta ihan se ylivoimasti paras kala. Ihan kraavina. Kylmä savuna, hiiloskalana ja siis se käy ihan periaatteessa ihan mihinkä vaan. Niin, mitä vaan keksii kalasta mitä vaan keksii kalasta tehdä, niin joo. siika on pehmonen kala, että siian kanssa on vaan se, että se on heti käsiteltävä, että se ei kestä jättää sillä tavalla, että se on heti veettävä bileiksi ja käsiteltävä mihinkä tarkoitukseen sitten laittaakaan. Se on vähän kuin muikkukin semmonen pehmonen. Joo, muikkukin kestää paremmin. Joo. Siika on sellainen, että se ei vaan kestä. Joo. Se on heti kun pääset rantaan, se on suolistettava ja se on käsiteltävä ja Joo. sitä ei passaa montaa tuntia pitää missään, se vaan pehmiä. Siikaahan tarvitsisi aina semmoset tasaiset aurinkoiset kelit, niin silloinhan sitä tulee. Se ei tykkää siitä, että läikkyy. Täällä on tämmönen pieni ahven, 200-250 gramman ahven. Se on sen kokoinen, että siitä saa ihan juvin. Siinä polskuttelee siika. Täällä polskuttelee yksi ihan nätti siika. 350 grammaa. Tässä on vettä varmaan vähän toistakymmentä, eikö olekin? 13,2. 13 metriä. Joo, tämäkin tässä on vaan toistakymmentä. Ei se nyt ihan kauheasti vielä ole toi siika herännyt, mutta se on täälläkin kun se myllää niin paljon, kun joka toinen päivä tuulee niin, että tää on ihan vaaholla täällä. Sateelee jo tummaa keliä ja niin poispäin, niin se on vähän huono. Täällä on sitten taas kuhaherkkua täällä. Se on hyvä, kun kuoretta on järvessä, se on hyvä. Hyvä merkki. Se on hyvä merkki, kun on kuoretta. Sieltä tulee lisää. Joo, täältä tuli taas tämmönen nätti 350. Se on, niin kuin silloin joskus sanoin, niin tää on kalan näköinen kala.
Katossa, sieltähän sieltä- kuule kilahti taas. Sieltähän niitä kuule Ihmettelin, että pompsahtelee. mikä se sieltä tuli, mutta Siikahan se sieltä tuli. täällähän on oikein kuule tämmönen pitkänmallinen. Uivat haukee karku. Kato. Ja sieltä. Ai. Mitä on tuota kun pulskistuu vaan. Pulskistuu vaan kuule sieltä. Katossa. Oo, kyllä pirtsakka. Joo, saatiin yksi kuhakin tuolta siikaverkosta. Niin, on täällä ihan nätti kuhakin. Joo, ja sitten yksi tommonen pikku Niin. ahvenkin sillä. Vielä antaa, katos. Se on Niin. täällä syvemmällä. Joo, Se on täällä syvemmällä. Onko yli 15 vettä, eikö ole? tässä on joo, 16,5 metriä on tässä vettä. Niin sitä mäkin, että se on syvemmällä. Kato, ei tuolla matalassa ollut mitään. 20 asteesta vettä. Joo, veden lämpötila on ihan hyvä, että se on ainoastaan... Katossahan, ja vielä tuli. Sieltä Näitä tulee ihan kuin solokenaa täällä. No nyt tulee, kato. Tämähän on jo komea. Me ollaan saatu verkko oikeaan paikkaan. Niin, no kyllä tässä on ollut ennenkin verkko mulla, ei ole ensimmäinen kerta. Joo, Tässä on kuule, tää on 600 rammanen ainakin. joo. Ainakin. Oh. Tää on semmoista savupyttykamaa tämä. Katossa ja siellä on seuraa. Ja sieltä tulee kuule Kato. lisää. No niin, siellä on. Ei hullummi. Ei hullu. Toi on semmonen vähän pienempi, se on niinku poikanen, mutta hyvä kala se. Tää on 600 rammanen, mä väitän. Tää on aika pulska kuitenkin ja täällä on pituutta. Ja... Joo. Onhan Suu näitä. maiskuttelee jo. Kato, tässä on Vielä. ollut parvi tällä kohdalla. Lisää tulee. No niin. Ei ollut paljon kiinni, mutta hyppäs kato oikein käsistä. Joo. Sekin on semmonen 300 rammanen. 300 semmoiseen 700 rammaa, niin semmoista siikaa tästä kyllä saa. Joo. Kato. Kato. Eihän näistä tule loppua ollenkaan. Ei, täältähän nää tulee. Katos. Täältä tulee Nää kyllä komea. on muuten Paljon. menneet ihan vasta, kato niin Joo, ne on niin pirtsakoita. kaikki on niin pirtsakoita, niin nää on mennyt ihan kuule muutaman tunnin sisällä. Oo. Tää on kato just sillä paikalla, kun mä silloin sulle sanoin, että tää linja pitää olla tämä. Joo, Muistatko? muistan. No Kun vastahan tätä ne vai- viritettiin tähän ja niin kun meiltä vähän karkastoi paikka tuolta ja me tätä sitten vielä viritettiin uudestaan. Mutta se on tämän kalahomman kanssa sillä tavalla, että sitä kalapaikkaa kannattaa etsiä ihan oikeasti. Niin, se on ihan totta. Sitten kun sä löydät se, niin sä saat tulosta. Jos sä vaan ne ruikkaat tonne ne verkot, että no joilla se kala joka paikassa ui, niin se ei ihan pidä paikkaansa. Niin, näinhän se on. Niin ja se verkko, niin täytyisi olla oikein laitettukin sinne, ettei se ole liian kireesti sinne veetty. Ja pelkästään paikka ei riitä, että sen saat. Että saat kalaa siitä. Kyllä se. Se pitää olla vähän niinku semmonen kesähame, että se heiluu siellä. Niin, sit siihen tarra. Niin. Ja siikaverkko niin mieluummin korkea kuin matala, näin kesällä. Joo. Että se paremmin saa kalaa, että jos vaan pystyy pyytämään semmoisella sanotaan, että 8 metrin verkollakin, niin kyllä se tulos paree on. Joo. Että ei no ei tänne Päijänteelle, niin tänne ei kannata alle 5 kyllä laittaakaan. Joo. Että 5-8 metriä, niin mullakin on korkeimmat 40 verkot, on 8 metrisiä. Ei mulla sen korkeimpia olekaan. Enkä laitakaan, että se riittää kyllä tänne. Ja ne on kyllä hyviä. Joo. Että 5, 6 ja 8 metriä, niitä mulla on. Selvä. Jos on 40 silmä, niin sillä saa just passelia siikaa. Joku 38 on tuolla olemassa, mutta niin, ne on jotain semmosia jäänteitä, niitä en enää tule laittamaan, että 40 vaan tulen jatkossa pyytämään. 40 jää tällainen kala vielä. Tää on semmonen 350 rammanen tää varmaan. No ei, Lasketaan ne. no voi mahot, osaaks mä laskea näin moneen? No, kyllä sä oot koulut käynyt, että... Niin, kyllä mä sen lyhyen matikan on käynyt. 2, 4, 6, 8, 10. Minun laskujen mukaan 11. 11. 2, 4, 6, 8. 11 siikaa. Nonne. Ja 1 kuha. Ja 1 kuha ja 1 ahven. Niin. Pikkunen ahven. Joo, et kyllä mä oon oikein tyytyväinen. Kyllä. Kuitenkaan tätä pyyntiä, kun meillä ei niin hirveästi täällä ole, niin
Oikein tyytyväinen. Joo. Täytyy nyt katsoa, että mitenkä jos tässä nyt oikein mukavasti, niin ties vaikka laitan lisääkin, mutta kyllä tää nyt yhden kerran riittää. Kyllä. Jos ei tuosta nälkä lähde, niin sitten ei lähde meistä. Niinpä. Niin. Kraavataan, savustetaan, ehkä pannullekin vielä laitetaan siitä, niin Joo. myö näistä otetaan herkut. Huomenna syöjään sitä. No niin. Niin. Ei muuta kuin siikaverkkoja laittaa vaan. Nyt on heinäkuu ja siikaa tulee niin ihan ehdottomasti. Niin ei muuta kuin siikaverkkoja vaan hyviin penkkoihin ja se tulee täältä. Täällä ainakin niin nämä on kaikista parhaita. Nämä vähän niin kuin nämä selkävesien penkat on semmosia. Saarten kupeet ja tämmöiset. Niin näihin se tulee syönille. Eri järvet on erilaisia ja kalapaikat pitää aina etsiä. Kyllä ne sitten kun löytää, niin ei muuta kuin raksi siihen ja aina samaan paikkaan verkko, niin joka vuosi saa. Joo. Ja semmonen hyvä vihje, että kannattaa joka vuosi etsiä yksi hyvä kalapaikka. Eli Yksi uusi hyvä kala. uusi hyvä kalapaikka, niin sillä tavalla niin niitä aina saa lisää, niin voi sitten vaihella vuosien mukaan. Sitten on variaatio, voi kokeilla, että tuolta tuli silloin, niin sitten. Joo, että ei ole aina siinä samassa kaavassa, että kun mä oon tossa pitänyt 20 vuotta, niin mähän en vaiha paikkaa. Se on vähän semmoisen turha jökkiytyä semmoiseen, että toki ei siinä mitään, jos on hyvä paikka, niin ilman muuta siihen, mutta yksi paikka joka vuosi aina katsoo uusi. Niin, se on hyvä vinkki. Joo, niin sillä tavalla laajenee homma. Jos on tilaa järvellä katella ja etsiä sitä, niin Näinpä. et meillähän täällä on tilaa, täällähän on peninkulma tolokulla tätä vettä, niin täällähän ei se niin kuin lopu. Mutta pienet järvet tietysti on asia erikseen. Joo. Mutta ei mitään, kalastaa. Tsiikoja. Ciao. Eikö sä sano ciao? No, seuraava video. Ciao.